Sitten kysymyksiä. Otetaan nyt esimerkiksi näitä meidän tilanteita. Niin tässä sosiaalitoimen kanssa, tappelun kanssa, niin kuinka tarkoitushakuista sinä olet nähnyt, että se on? No, mulla on aina väliin tullut se, että siinä ei mietitä sitä yksilön yksilöllistä tilannetta, että siellä on enemmälti jotkut muut intressit vaikuttamassa, eikä niin kuin ole tavoitteena ollenkaan mahdollistaa henkilön pääsyä pois siitä sosiaalitoimen syövereistä, kun tällä toimeentulotukiasioillakin niin näyttää se, että oikein kärjistetään sen ihmisen tilanne ja ajetaan apua hakenut ihminen niin jonnekin äärimmäiseen nurkkaan. Sosiaalityö on mun käsityksen mukaan sitä, että ojennetaan kättä ja autetaan ihmistä sieltä hankalasta tilanteesta tähän nykytilanteeseen. Tämä ei meillä oikein luonnistu tässä nykyisessä sosiaalityössä. Ja mitä sä oot mieltä lapsiperheiden tarkoitushakuisesta pakkomuutosta, eli häädöistä? No, minusta ne on ihan hölmöjä. Tuommoista, että jos lapsiperhe on asettautunut jonnekin ja lapsilla on se alue muodostunut tutuksi, ja se, että siihen on niin kuin koti rakennettu ja laitettu, niin mun mielestä kyllä niin tämmöisessä tilanteessa se pysyvyys olisi ensisijainen asia. Se, että on tuolla sosiaalitoimen papereissa nähnyt sitä, että ensinnäkin kun sosiaalitoimi on se, joka on näitä häätöjä mahdollistanut, että ei ole tukenut ja sitten on ollut sitä mieltä, että täytyy muuttaa, oli liian kallis asunto, näin ja näin. Niin näiden Espookin mainostaa tuolla strategiassa muuta, että lapsen on hyvä asua. Niin kenen lapselle tämä Espoo on tarkoitettukaan? Jotenkin vaan ajatus jää puolitiehen, että se ei kohtaakaan kaikkea. Se ei ole tarkoitettu kaikille. Sitten tässä on näitä omakohtaisia kokemuksia, niin paljonko otetaan yksilöllisesti huomioon perheen taloudellinen tila ja sen tarve? Sosiaalitoimessa. Niin, tai miksi sitä voisi sanoa? Toimeentulotuessa. No tässä jos toimeentulotuessa näitäkin mitä lappuja mä oon tai päätöksiä katsonut, niin mulla on tullut sellainen käsitys, että sosiaalitoimen asiakkaan tulisi käyttää monistettua rahaa. Eli se, että kun niitä niin sanottuja normilaskelmia katsoo, niin se normilaskelma tähän minun matemaattiseen järjenkäyttöön ei sovi se, että normilaskelmassa pannaan vain mitä kunnassa on sovittu lukuja, niitä lukuja laitetaan sinne ja ne luvut ei olekaan yhtäpitäviä sen asiakkaan tilanteen kanssa. Ja tämän mukaisesti tehdään päätöksiä. Niin en ole vielä niin kuin oppinut tuota logiikkaa, että mikä siinä on. Sitten se, että niin kuin lapsiperheiden tai ylipäätään toimeentulotukiasiakkaiden kohdalla, niin tässä mitä nyt 10 vuotta näitä on katsonut, niin olisi kyllä ihan kohdallaan se, että siinä alkuvaiheessa ymmärrettäisiin se tilanne, eikä päästettäisi sitä tilannetta niin taloudellisesti kriisiytymään, vaan annettaisiin sitä harkinnanvaraista toimeentulotukea niin kuin tähän vuokraan, ei päästettäisi vuokrarästiä muodostumaan, autettaisiin siinä sähkössä, koska sähkö on välttämätöntä. Ja jos sähköä katkaistaan, niin siitä tulee lisäkustannuksia. Näyttää siltä vaan, että meillä Espoossa halutaan, että tulee näitä lisäkustannuksia. Ja sitten niin kuin vesi, niin kyllä kai sitä nyt jokainen tarvitsee sitä juomavettä. Niin toimeentulotukiasiakas kuin joku muukin. Että näyttää näitä vesipulloja tuolla kesällä olevan käsissäni hyvin toimeen tulevillakin. Ja mistä ne sen veden ovat ottaneet, niin sitä nyt en tiedä. Mutta jollakin tavalla meillä pitäisi tässä toimeentulotukipuolella miettiä perusteellisemmin, että mikä on sen sosiaalitoimen
toimeentulotuen tarkoitus. No, mitä sä oot mieltä tämmöisestä, kun laki sanoo, että pitää ottaa huomioon käytössä olevat varat? No, Miten sä näet asian ja miten sosiaalitoimen pitäisi ottaa? Onko se mikä oli kuukausi sitten vai se, mitä sulla on nyt todella esittää, että sulla ei ole rahaa? no ainakin, jos mä niin kuin omaa rahataloutta ajattelen, niin en minä voi menneen kuukauden rahoilla elää tässä ja nyt. Vaan kyllä minun täytyy elää niillä tässä ja nyt olevilla rahoilla ja tämän mukaisesti niin kuin suunnitella tätä tulevaa. Ja miten se sosiaalitoimen asiakas voisi niin käyttää sitä edellisen kuun rahaa? Siellähän toimeentulotuessa on se, että kuukauden 15. päivästä seuraavan kuukauden 15. päivään, että siltä ajalta otetaan, oliko se nyt tulot ja menot huomioon. Mutta näissä päätöksissähän näkyy olevan sitä, että jos nyt olisi vaikka tämä lokakuu, niin katsotaan kaikki mitä tulee tähän lokakuun aikana, mitä on tullut edellisen kuun 15. päivän aikana ja vielä se mitä tulee seuraavan kuun 15. päivän aikana. Ja tällä tavalla saadaan sitä maksuvaraa. No, miten tässä voidaan ajatella, että millä se ihminen tulee sitten joulukuussa toimeen? Tai millä se ihminen on tullut silloin syyskuussa toimeen? Että jotenkin niin ainakin näitä työssäkäyviä ihmisiä, mitä mä oon jututtanut, niin semmoiset, joilla on nyt jonkinlaiset tulot, esimerkiksi 2000 euroa tulee kuussa, niin kyllä ne nyt humpsauttaa sen 2000 euroa sen yhden kuukauden aikana menemään. Mutta ei ne sitä rahaa voi seuraavalle kuulle käyttää, paitsi siinä, että jos he käyttää luottokortteja. Mutta sosiaalitoimen asiakkaathan eivät yleensä käytä luottokortteja. Meillä on toimeentulotuki sitä varten, että köyhänkin täytyy saada syödä. Aivan. Ja sitten just me tullaankin tähän tilanteeseen. Takaisin perintä, joka sosiaalilaki kieltää, jos se vaarantaa toimeentulotuen. Esimerkiksi meidän tapauksessa, johon liittyy tämä pakkomuutto, niin tulot revittiin 2 kuukautta etukäteen takaisin sosiaalitoimelle ja sanokaa, että maksakaa itse kaikki. Joo, se tuntui kyllä niin hullulta se tilanne, että jos ajattelee taas niin kuin omaa rahapussia, niin jos mä nyt 2 kuukauden tulon joutuisinkin siirtämään niin kuin vaikka sosiaalitoimelle, eihän mulla niille 2 kuukaudelle jäisi mitään sitten. Millä mä siinä tulisin toimeen? Miten se sosiaalitoimisto ajattelee sen toimeentulotukiasiakkaan tulevan toimeen? Sillä vissiin, että se pureskelee kynsiä ja käy kerjuulla. Mutta ei ne ole semmoista. Mutta sekin voidaan laskea tuloksi, kun se kaikki tulot otetaan huomioon. Niin, kerjuulla. Niin, siinäpä se onkin, että Huutokaupassa myyt omaisuutta 5 eurolla, niin sekin hyvä, jos ei oteta huomioon, kun se näkyy tiliotteella. Mutta siellähän on olemassa, että pieniä tuloja ei huomioida. Se on noin joku 200 euroa tai jotain tämmöistä, että sen alle olevia satunnaisia tuloja ei huomioida. Niin. Mutta se kumminkin mainitaan siinä päätöksessä pilkkaavasti. No näinhän se on, mutta tässähän kun ajattelee että mulle tulee vain se tunne, että tässä nyt on semmoisia tyyppejä päätöksentekijöinä, jotka haluaa kurjistaa sen toisen ihmisen elämän entisestään. Joulun aikana varsinkin, kun näkee näitä, että sosiaalitoimi oikein tuntuu, että suurennuslasilla katsoo, että ei edes jäisi sitä monistettua rahaa, että siellä ei olisi minkäännäköistä tuloa. Eli sitä jouluankeutta tarjotaan. No, tällä hetkellä on se tilanne, että 6-henkinen perhe on joutunut 1000 eurolla maksamaan laskunsa ja vähän vuokraakin ja sillä pitäisi vielä elääkin. Laskelmien mukaan 180 euroa jäät 30 päivälle, niin mitä saat tulokseksi 6 hengelle? Ja sosiaalitoimistossa niin laitetaan vain jaostoon roikkumaan oikaisuvaatimukset.
jolloin taas se ihminen ei saa sitä apua muuta kuin ehkä sitten vuoden päästä, kun se tulee hallinto-oikeuksista takaisin. No tässä mun mielestä tuleekin vastaan se, että sosiaalitoimessa ei ole koulutettuja sosiaalityöntekijöitä. Mutta tämä olisi ollut sosiaalijohtajan päätöksellä tehty. Onkohan se omista rahoistaan joutunut? Mä luulen, että silloin tulee sosiaalitoimistolla joulubonukset siinä, kuinka paljon ihmisiltä voidaan ottaa rahaa pois. Mielestäni mikä on se palkitseva, tai miten sosiaalityöntekijöitä palkitaan, tai miten palkitaan niitä henkilöitä, jotka sosiaalitoimessa toimii. Ja mun mielestä se palkitsemistapa pitäisi olla se, että sosiaalitoimen asiakkaat pysyisivät terveinä ja iloisina. Ja niin, että sen asiakkaan mielen mukainen palvelusuunnitelma. Tai se asiakas voisi sanoa, että olen tyytyväinen palvelusuunnitelmaan. Siinä mun mielestä olisi. Eli että sen asiakkaan terveys olisi hyvä, tai koko perheen terveys, ja sitten tämä asiakassuunnitelma olisi hyvä, ja sitten vielä olisi hymyä